Sähköautoista puhuttaessa ensimmäinen kysymys yleensä liittyy aina toimintamatkaan tai sen riittävyyteen. Autojen energiatehokkuus on kuitenkin parantunut merkittävästi ja tästä hyvänä esimerkkinä tänään esittelyssä oleva täysin uusi Mercedesen CLA, jonka toimintasäde lähentelee jo 800 kilometriä. Muodoltaan auto on urheilullisen linjakas ja muotoilussa on kiinnitetty erityishuomiota matalaan ilmanvastuuskertoimeen. Tänään ajettava auto on tarkemmalta mallimerkiltään CLA 250 Plus AMG Line. Kyseessä on takavetoinen versio ja taka-akselille sijoitettu sähkömoottori tuottaa tehoa 272 hevosvoimaa ja 335 Nm vääntöä. Käydään alkuun tuossa vähän maantiellä tutustumassa autoon ja tullaan sen jälkeen ottaa sitten muutama nopeampi kierros tähän Vantaan vauhtikeskukseen. Sisätiloiltaan uusi Mercedes CLA on kyllä modernin tyylikäs. Kuljettajan näkymää täällä hallitsee koko auton levyinen lasipaneeli. Keskeltä löytyy 14-tuumainen kosketusnäyttö. Nappien määrä täällä on viety täysin minimiin. Ajoasentoa varten täältä saa kyllä erittäin ryhdikkään asennon, niin eiköhän me lähdetä kurvailemaan. Nyt me ollaan liikkeellä tällä AMG Line versiolla ja tämän auton toimintamatka WLTP-standardin mukaan on 776 kilometriä. Pisimmillään CLA:n toimintamatka on jopa 792 kilometriä. Ja keskikulutukset pyörii siellä 12 ja 13 kilowattitunnin kulutuksessa per 100 kilsaa. Auton akku on kooltaan 85 kilowattituntia ja auto tukee 320 kilowattin pikalatausta. 10–80% akku latautuu 22 minuutissa tai 10 minuutin latauksella saadaan 325 kilsaa lisää toimintamatkaa. Auto perustuu täysin uuteen Mercedesen MMA-perusrakenteeseen, joka mahdollistaa, että tälle alustalle voidaan rakentaa joko etu-, taka- tai nelivetoinen auto. Suomessa tätä CLA:ta on myynnissä ainoastaan sähköisenä versiona, jolloin auto on sitten taka- tai nelivetoinen. Auto on kasvanut mitoltaan joka suuntaan ja erityisesti yli 6 senttiä kasvanut akseliväli on tuonut mukavasti lisää tilaa tänne sisätiloihin. Erityisesti takapenkkiläiset arvostaa niitä lisäsenttejä. Takaa löytyy mukavasti tavaratilaa ja jos takaluukun tavaratilaa ei riitä, niin tuolta etupelin alta löytyy sitten vielä 101 litraa lisää tavaralle säilytystilaa. Ja yksi mikä tänne sisätilaan tuo vielä mukavaa fiilistä, niin täysmittainen panoraama lasikatto. Se on kyllä täytyy sanoa, että makea elementti. Vaikka täällä autossa istutaankin melko matalalla, niin näkyvyys on hyvä. Peilit ei ole mitenkään massiivisen kokoiset, jotenka sinne taakse ei jää kovinkaan suuria katveita taakse. Kuljettajaa avustavat järjestelmät, eli nämä ADAS-järjestelmät, ne on viety todella pitkälle tässä autossa. Autosta löytyy kaiken kaikkiaan 8 kameraa, 5 tutkaa ja 12 ultraäänisensoria. Ohjausvaste on kevyehkön puoleinen. Tämmöisellä tiellä auto on todella mukava ja helppo ajaa. Ohjauksesta saa ihan hyvän tarkan tuntuvan. Poljin tuntuma on hyvä, ei ole minkäännäköistä kynnystä silloin kun siirrytään regeneroivasta jarrutuksesta mekaanisiin jarruihin. Auto on omamassaltaan 2055 kiloa, eli voi sanoa, että sähköautoksi kevyehkön puoleinen. Ollaan totuttu, että sähköauto painaa jo lähemmäksi 2,5 tonnia. Vetomassaa autolle löytyy 1500 kiloa, eli sinne voi huoletta heittää sitten jarrullisen 1500 kärryn perään. Tässä autossa on aikamoista muusta sähköautosta poikkeava vaihteisto, eli täällä löytyy 2 vaihdetta vaihteistosta. Tässä kun ajetaan rauhallisesti, niin tässä ei mitenkään tunne, että missä kohtaa sieltä 1 tai 2 vaihtuu. Mutta ehkä sitten kun päästään radan puolelle ja päästään sporttiasetuksella tekemään täyskiihdytyksiä, niin voi olla, että siellä sitten huomataankin, että missä kohtaa se 2 kytkeytyy pesään. Okei, nyt me päästiin takaisin tänne radalle, niin kokeillaan vähän, miltä auton voima tuntuu ja miten kalusta käyttäytyy ääritilanteissa. Ja ajotilaksi valitaan nyt sitten sporttiasetus. Ja nyt tässä huomataan radalla 2-vaihteinen vaihteisto aika selkeästi. Lähdetään mutkasta kiihdyttään ja sitten kun saadaan pikkusen kyytiä lisää, niin tulee ihan selkeä kynnys, jolloin tunnetaan, että nyt meni 2-vaihde päälle. Ja jarrupolin tuntuvaan hyvin luonteva polkimen kautta kuljettaja saa hyvää tuntumaa jarruvoimasta.
Tässä voisi sanoa, että voima tulee todella nöyrästi ulos. Kaasupolkimen vaste on hyvin täsmällinen ja tarkka. Auto ei ole mikään rakettimaisen nopea, mutta jos mietitään arkipäivästä ajoa, niin kyllähän 272 heppaa riittää enemmän kuin hyvin kauppareissuihin. Nyt päästään kokeilemaan vähän ajonvakauden hallinnan toimintaa. Oikealle kääntävä kaare. Keskellä kaaretta lyödään kaasupolli lattiaan. Auto pysyy hyvin stabiilina. Järjestelmä toimii todella täsmällisesti ja samalla myöskin huomaamattomasti. Kyllä mä sanon, että kokonaisuutena tästä autosta huokuu laadukkuus kaikilla osa-alueilla. Auto on erittäin mukava, helppo, täällä on voimaa tarpeeksi. Ja nyt jos mietitään vielä, että toimintasäde alkaa olemaan kohta lähelle 800 kilometriä yhdistettynä nopeeseen lataukseen, niin tällä autolla ei kyllä ne Lapin reissukka pitäisi olla ylipääsemätön vaikeus.